Kello 7 Yle Uutisista. Hyvää huomenta. Pääministeri Alexander Stubbin mukaan Suomi on oikeutettu saamaan EU:n maitotukia. Espanjassa autokauppaa on vauhditettu maksamalla vanhoista autoista romutuspalkkio. Samanlaista mallia harkitaan myös Suomessa. Kauneusalan uudet trendit ovat lisänneet riskejä saada terveysongelmia kemikaaleista. Koko maahan on tiedossa runsasta pilvisyyttä. Sitten autokaupoista kauneussalonkeihin, joissa käytettävät kemikaalit aiheuttavat alalla työskenteleville runsaasti terveysongelmia. Etenkin kampaajien ura jää usein lyhyeksi iho-ongelmien ja astman vuoksi. Uusi riskiryhmä on kynsi- ja ripsistudiossa työskentelevät, joiden suojautuminen on usein puutteellista. 80-luvun kiharabuumissa kampaamoissa kärsi usein silmiä ja ihoa ärsyttävä permanentti aine. Nykypäivän salongeissa uusimpia villityksiä ovat rakennekynnet ja ripsien pidennykset, joita asiakas käy huoltamassa noin kuukauden välein. Nyt parissa vuotessa on tosi suosittuja ollut ripsipidennykset. Eli meillä on tullut ehkä semmoinen 40% lisäasiakkaita. Trendikkään kynsi- ja ripsibisneksen varjopuolet ovat alkaneet viime vuosina hahmottua. Rakennekynsissä ja ripsien kiinnityksissä käytetty akrylaatti on samaa tavaraa, joka sairastutti hammashoitoloiden työntekijöitä vielä 90-luvulla. Suojaus saatiin sittemmin kuntoon. Nyt samoista oireista kärsivät paitsi kauneusstudioiden asiakkaat, myös etenkin aineen kanssa jatkuvasti tekemisissä olevat työntekijät. Kynsityöntekijät saavat ihokosketusallergiaa akrylaateista ja joita yksittäistapauksia on työperäistä astmaakin todettu heillä. Sitä, kuinka moni kauneusalalla työskentelevä lopulta sairastuu, on vaikea arvioida, sillä alalla toimii yrittäjiä, joilla ei ole ammattitautivakuutusta. Tilastojen valossa sairastelu kauneusalalla ei kuitenkaan ole ainakaan vähentynyt samassa suhteessa kuin muilla aloilla. Yksi ongelmiin törmänneistä on kauneusstudiota Helsingissä pyörittävä Helen Jögi, joka sairastui vain vuosialalle kouluttautumisen jälkeen. 5 vuotta sitten ilmentyi oiret, eli semmoinen nuha, yskä. Sitten se oli aika suuri shokki, että pitäisikö vaihtaa ammatti tai onko muita keinoja. Onneksi löydettiin sit muita keinoja. Tuotesarja meni uusiksi, suojaukseen ja ilmastointiin lisättiin tehoja. Nyt yrittäjä kouluttaa alan ihmisiä tekemään samoin. Työterveyslaitoksen mukaan täysin turvallista tapaa käsitellä kemikaaleja ei kuitenkaan välttämättä edes ole.